Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on maanantai 27. päivä. Mä oon käynyt tänään jo Laprassa ja sit käytiin mummun kanssa kaupoilla ja ostettiin tuolta keskustasta yhdestä sellaista pop-up-kasvi tai mikä se on kukkamyymälästä kukkasia. Mä voin näyttää niitä myöhemmin. Ja nyt me ollaan lähdössä mun siskon kanssa vielä tuohon Keskumäen puutarhalle käymään, koska pitää ostaa kurkuntaimia ja kesäkurpitsaa ja mummulle tuodaan sitten samalla vielä tomaatintaimia, muutama lisää ja kaikkea. Katsotaan mitä löydetään sieltä. Mutta tervetuloa mukaan tälle videolle taas. Nyt saalis, mikä me saatiin. Tässä on Annikalle kukkia, mulle kukkia ja sitten mummulle on täällä kurkkua, kesäkurpitsaa ja tomaattia vielä. Ja sitten Annika osti vielä tollasen miljoonakelloamppelin. Aikas hieno. Eli tässä olisi meille tulevat nyt tää amppeli, sitten petunioita siihen oven pieleen. Sitten mä otin 2 orvokkia, koska meiltä on pari orvokkia vähän kärsineitä, niin niiden tilalle. Ja sitten mä otin neilikoita pari tollaista pientä, mistä en tiedä edes niiden nimiä. Ne tulee sellaiseen polkupyöräjuttuun. Ja sitten mä otin 6 kurkkua ja 2 kesäkurpitsaa. Semmoset. Osa oli Vammalasta ja osa tuolta Keskumäen puutarhalta. Mutta myöskin ne, mitkä oli Vammalasta, niin ne oli kans Keskumäen taimia. Eli periaatteessa kaikki on Keskumäen kukkia. Me istutetaan nyt nämä mummun tomaatit vielä äkkiä, eli noin 4, mitkä ostettiin. Ja sitten nämä 2 mun istuttamaa, mikä on superpitkiä täällä jo. Noin muu tehtiin vaikka myöhemmin, mutta laitan tomaatit nyt. Nyt on istutettuna nää tänne. Näitä on nyt 6. Ja noi laitetaan myöhemmin. Mummu saa varmaan itse niitä istuttaa. Tai jos me tullaan toisena päivänä. Mutta nyt alkaa kohta ukkostaan kamala jyrinä jo käy. Niin lopetetaan varmaankin nyt. Pitäisi mennä kotiin istuttaan seuraavaksi. Mä oon nyt siitä lähtien, kun tultiin kotiin oikeastaan, niin editoinut YouTube-video, että mä kastelin noi tänään ostetut kukkaset ja taimet. Ja sitten sen jälkeen tulin editoimaan tätä. Ja tässä on mennyt nyt joku 2,5 tuntia ehkä. Tää lataa nytten. Ihan justiinsa on saanut sen tarkistettua vielä YouTubeen, niin mä lähden sitten istutuspuuhiin ulos. Jussi on näköjään täällä jo kasteluhommissa pihalla ja mä alan istutushommiin. Täytyisi nuo kukat istuttaa ja sitten kurkut ja kesäkurpitsat tonne. Mä laitoin tän tällaisen lierihatun, minkä mä sain silloin synttärilahjaksi päähän. Tää on aika kiva tässä pitää, ettei helle paista suoraan päähän. Tai aurinko paista suoraan päähän.
Mut joo, näitä kukkasia täytyisi tästä alkaa istuttaa. Ne on vähän levällään, kun mä kastelin niitä tosiaan. Haettiin tää tällainen polkupyöräruukkusysteemikin tuolta, niin tähän mä suunnittelin, että tulisi sitten nämä tämmöiset ihan pienet. Oi, tämmöiset. Ja joo, ei kai sit muuta kuin hommia. Täällä on Roomeokin pihalla ja Patu. Kello on tosiaan jotakin 7 illalla ihan justiinsa. Täällä on vieläkin 26 lämmintä varjossa. Tää amppeli laitettiin tähän näin. Tässä mulla on ollut joka vuosi melkeinpä joku amppeli. Oho, tulee oma varjo eteen. Nyt tää on kyllä tosi nätti tässä. Mä nyt vähän asettelin, että miten mä laittaisin näitä tähän. En tiedä, olisiko pitänyt ostaa vielä useampi niitä. Mä aloin tonne jo ekalle kaivaan kuoppaakin, mutta kaipa ne tuosta leviää. Mulla oli viime vuonnakin petuniaa tässä, niin kyllähän ne levisi aika paljon. Eka puoli olisi nyt istutettu. Kyllä mä uskoisin, että ne siitä lähtee kasvaa. Tuolla kasvaa hiiren virnaakin näköjään. Mä en tiedä, tuolla on vähän niin kuin itänyt sitä, mitä mä kylvin siitä ketoneilikkaa, niin katsotaan lähteekö se tuolta. Ja sit mulla on tuolla niitä omia kasvatuksia, niin niitä voisi ehkä laittaa lisäksi tänne sitten, jos näyttää, että näin leviää. Kukas täällä makoilee varjossa? Roomeo ei malta yhtään olla paikallaan. Mut nää on nyt istutettu tänne. Jussi kasteli niitä. Ne on siinä. Noissa on tosiaan noi orvokit ja sitten tuolla on toi miljoonakelloamppeli. Tässä on nää petuniat. Näyttää jo niin kivalta kyllä. Ja sit mä laitoin tähän niinku terassin kynnykselle nää neilikat. Näistä tuli aika söpöt mun mielestä, vaikka siinä ei ole yksi tommonen neilikka kummassakin. Vähän on märkää, kun mä vähän kastelin niitä. Tällä suihkupäällä niin meni puolet ohite. Mut joo, näistä tuli kyllä kivat. Ja sitten tosiaan tässä on vielä nämä orvokit. Voi pahvilaatikko on edelleen tossa, se täytyisi vie pois. Sitten mä laitoin tänne vielä tän pyörän. Tästäkin tuli mun mielestä niin kiva, kun laittoi näitä pikkukukkasia tähän. Mä en tiedä näiden nimiä, mutta on söpöjä. Ainoa, että tää on tosi likainen, tää täytyisi pestä. Siitepölyä tulee niin paljon, että kaikki on ihan keltaisena. Sitten pitäisi mennä vielä kurkut ja kesäkurpitsat istuttaa. Sitten, koska meidän kurkuille kävi surullisesti, niin tähän tulee nyt 6 uutta kurkkua ja sitten tohon tulee 2 kesäkurpitsaa. Mä ajattelin laittaa ne vaan tolleen keskelle, koska niistä tulee aika isoja kuiteskin. Niin, ei muuta kuin istuttaa. Nyt on kurkut istutettu. Toivotaan, että nämä on parempi onnisia. Mutta en nyt luulisi, että enää tulisi niin kylmiä kelejä, että ne jäätyisi. Ja kesäkurpitsat on kans siinä. Ei muuta kuin toivotaan hyvää satoa vaan. Täällä on hirveästi jotain pikkuötököitä, jotka puree. Auringonkukat on jo itänyt kanssa, että kaipa ne lähtee täältä kasvaan sit auringonkukkasia. Herneitä ei vielä näy. Kaalit on kasvanut tuolla. Jussi laittoi pari vesimeloonia tohon kans, missä oli vielä tyhjää. Ja joo, silleen. Täällä kaikki voi ihan hyvin. Toi yksi vesimelooni on kasvanut kyllä pitkäksi jo. Ja samaten tomaatit. Tähän mä kylvin sitä semmoista jotakin
oliko se perhoskukkaa ehkä, niin se on kans itänyt hyvin. Saa nähdä millaista siitä tulee. Ai että mä kyllä nautin, kun saa täällä pihalla touhuta näiden kaikkien istutusten kanssa. Tää on vaan tällaista niin rentouttavaa jotenkin. Saa kaikki ajatukset pois tuolta työjutuista ja pystyy vaan keskittymään tähän ja jotenkin niin maadoittuun tavallaan. Niin tää on ihan parasta. Mansikat tosiaan kukkii ja pensasmustikat kukkii. En muistanut tänään käydä kysyyn sitä pensasmustikkaa. Täytyy joku päivä, kun tulee mentyä keskustaan, niin käydä kysyyn. Ja sitten nämä mansikat, mitkä laitettiin nämä alut tänne, niin nämä on lähtenyt tosi hyvin täältä kasvamaan kanssa. Ruohosipuli on valtava. Mutta täällä siis monet mansikat oikein kukkii. Näitä ei ole vieläkään saatu istutettua, mutta nääkin kukkii ja nää on tämmösiä oikein niin valtavia. Toi on alkanut kukkimaan ja tuo. Nää täytyisi kyllä johonkin istuttaa, kunhan keksittäisi mihin tehtäisiin se kukkapenkki. Mutta mä lähden nyt sisälle ja katsotaan, jatkanko vielä tänään vai pitäisikö jatkaa huomenna vielä vähän sen tätä videoa. Joten katsotaan, miten tehdään. Mä muuten shoppailin tänään tällaisen mekon, missä on tällaista kuvioa. Ja sitten tää on tämmönen tosi löysä ja rento, koska mulla on tulossa yhdet hääkuvaukset nytten ihan kohta. Ja mä en löytänyt mistään kaupasta mitään sellaista, mikä olisi vähän niin kuin juhlallinen paita. Et kun mulla olisi ollut paritkin housut, millä mä olisin voinut mennä kaprit tai sitten semmoiset mustat pitkät housut, mutta ei ollut oikein mitään paitaa. Ja sitten kun mulla on joku toi musta paita, millä mä oon käynyt paljon tekemään kuvauskeikkoja, mutta tulee vähän hautajaistunnelma, jos laittaa kokonaan mustat vaatteet tällaisiin kesäjuhliin, tai kesähäihin, niin en halua oikein silleen mennä. Niin sitten mä ostin tollasen tänään. Toi oli silleen, just että se on tommonen tosi löysä ja rento. Se päällä on hyvä mennä kyykkyyn ja ylös ja kaikkea pystyy kuvailemaan. Ja sitten se on tommonen aika neutraali värinen, niin ei ole sitten kauhean räikeä. Koska sitten taas se mekko, minkä mä ostin itselleni, mitä mä pidin nyt Jussin synttäreilläkin edellisellä videolla, niin se on tosi räikeä ja se oli tosi pitkä ja semmonen, että sillä mä en kokisi, että pystyisin mukavasti tekemään töitä. Niin se on semmonen, mitä mä voin pitää juhlissa, mutta sitten jos mä menen töihin, niin sitten tää on semmonen rento ja neutraali, mutta kuitenkin tollanen kesämekkotyylinen, niin käy hyvin. Niin mä ajattelin ehkä mennä tällaisella asulla sitten sinne. Mä kiersin useampia kauppoja, enkä mä löytänyt mitään semmoista paitaa, mikä olisi ollut semmoinen juhlallinen, kesäinen ja rento samalla, millä olisi ollut kiva mennä johonkin juhliin töihin. Sitten vielä toinen ostos, niin tää on siis ihan tämmönen perus naruolkain toppi, koska siis mulla on tasan yksi tällainen ja siitä hajosi se olkain ja se mikä mulla on, niin se on meidän äitin vanha, niin mä ajattelin, että ehkä mä nyt ostan sitten tällaisen. Tää maksaa alle 8 €. Nyt on seuraava päivä ja tänään on nyt päivä, mitä mä oon vähän vältellyt, eli mun täytyisi yrittää nyt saada otettua haltuun tää gimbaalin käyttö. Eli siis tää kutsutaan gimbaaliksi ja siihen pitäisi laittaa kamera jotenkin näin. Ja sitten tämä tasapainottaa sitä, että niin kuin tällä voi sitten mennä miten vaan, niin tämä tasapainottaa sitä kuvaa, että siitä tulee tasasta. Ja siis mä oon testannut tällä mun isolla järkkärillä, mutta
mä mietin, että onko toi niinkö liian painava tällä objektiivilla tohon, koska musta tuntuu, että mä en oikein saanut sitä tasapainotettua, että se aina niinkö, jotenkin tuntuu, että se ei mahdu siinä oleen. Niin mä testaan nyt tällä mun pikkujärkkärillä. Ja koska mulla on tulossa hääkuvaukset pian, mä menen siis tekemään häävideo, niin mä ajattelin, että mä voisin tällä kuvata tällä gimbaalilla. Ensinnäkin tää olisi paljon kevyempi pitää tässä, koska tää itsessäänkin tää masiina jo painaa jonkin verran, niin että jaksaa koko päivän tyyliin kulkea tonkaan. Ja sitten tän mä voisin laittaa jalustalle. Mä tilasin tähän äsken uuden objektiivin, koska tässä pikkukamerassa mulla on ollut koko ajan tää kittilinssi, mikä ei ole kovinkaan valovoimainen, ja tässä ei ole mitään automaattitarkennusta tai mitään, että tää täytyy aina manuaalisesti tarkentaa. Niin mä tilasin tähän 50-millisen objektiivin kiinteä zoomi siis, tai siis ei ole zoomia, kiinteä 50-millinen. Mä oon ostanut aikaisemmin jo tähän adapterin, tähän kameraan, silloin kun mä oon ostanut tämän kameran, niin silloin jo EF-kiinnityksen adapterin, niin mä saan tähän sitten sen EF 50-millisen kiinni. Ja jos mä haluan sitä käyttää sitten tuossa isossa kamerassa, niin se menee myöskin sit adapterilla tähän, koska tässä on taas RF-kiinnitys tässä kamerassa. Mutta mä ajattelin, että se on paljon valovoimaisempi 1.8 aukolla ja siinä on kaikki automaattitarkennussysteemit ja muut, niin mä uskoisin, että se olisi niinkön ihan loistava parannus tähän kameraan. Eli mä katson täältä, miten se pitäisi tohon tasapainottaa. Siitä on niin kauan, kun mä oon viimeksi edes yrittänyt tehdä, että mä en enää muista. Kyllähän mä viimeksi sain sen ja testailin sitä jonkin verran, mutta siitä on tosiaan aikaa. Ja tää on se objektiivi, minkä mä tohon tilasin. Että on 139 ja 50 millinen 1.8 aukolla, niin se on todella edullinen. Että hintalaatusuhte on näissä 50 millisissä kyllä yleensä paikallaan. Mä uskoisin, että tämä on kyllä todella hyvä päivitys tähän pikkukameraan. Edullinen, laadukas ja varmasti vie tämän kameran kuvan ihan nextille levelille. Nyt mä alan päästä tässä kärryille. Mähän on kyllä koulussa tämmöistä käyttänyt ja tasapainottanut, mutta siitä on niin kauan aikaa. Mutta siis tässä on 3 tällaista lukkoa ja sitten näitä akseleita pitää aina tasapainottaa sen mukaan, että tämä on tässä tasapainossa nyt. Mä säädin tätä silleen, että se ei kippaa näin eikä kippaa eteenpäin, vaan pysyy just tässä tasapainossa. Mä tasapainotin jo tätäkin, joten tämä ei lähtenyt kippaamaan mihinkään. Tämä säätää sitten sivusuunnassa tätä. Mutta se pysyy nyt tässä, koska mä säädin jo sitä, niin se on hyvä. Sitten on vielä 3. lukko, mikä on täällä. Sitten kun tämän avaa, niin tämä täytyisi katsoa tässä asennossa, että se pysyy pystyssä, mutta nythän tämä kippasi ihan täysin. Eli tämä täytyy vielä saada tasapainotettua. Tätä mä en vielä ehtinyt tekemään. Mutta siinä on 3 tollaista lukkoa ja mitä noi on tollaisia akseleita, millä sitten säädetään se, että se pysyy siinä, kun tätä kääntelee eri asentoihin. Nyt se olisi aika hyvin tässä. Et sitten kun tän ottaa tästä näin, niin se kamera pysyy tuossa asennossa. Nyt on taas jo seuraava päivä. Kello on varmaan jotain 8. Ja tänään mä oon harjoitellut sitä gimbaalia edelleen. Eilen sain sen toimiin kivasti. Ja sitten eilen myöskin mä käsittelin yhden asiakkaan kuvat, mitä mä olin viikonloppuna kuvaamassa, niin sain ne käsiteltyä, lähetettyä, niin mä en ehtinyt oikein kuvailemaan eilen sit mitään, koska meni koko päivä niissä. Tänään mä tein vähän taas toiselle yrittäjälle hommaa, mitä pystyin kotona etänä tekemään. Ja nyt on joka iltainen traditio, eli kaikkien kukkien ja kasvien kastelu. Mutta siis täällä on hirveästi jotakin mäkäräisiä. Mun oli pakko laittaa vielä teepaidan päälle tällainen pitkähihanen ja sitten pitkät housut ja kumpparit ja lippis, vaikka on tosi kuuma, mutta ne on purru mua nyt jo nilkkoihin ja ranteisiin ja kaikkialle niin paljon, että kutia ihan hirveästi ja sitten on joutunut laittaa hydrokortisonia ja kaikkea, että pystyy olemaan, kun kutia ja tulee vaan jäätävät pallukat. Mut joo, nämä täytyisi kaikki kukkaset kastella, sitten täytyisi tuijat kastella, kirsikkapensaat, tomaatit. Jussi kastelee tuolla mansikoita nytten ilmeisesti. Ja mustikkapensaita. Se on tuolla näköjään maisseja ja noita kastelemassa.
jäi tosiaan silloin vähän sen kesken se selostus tästä, kun mulla soi puhelin ja sitten mä aloin käsittelemään niitä asiakkaan kuvia silloin. Niin sain tämän toimiin ja on tänään tätä harjoitellut lisää käyttäen taas ja muuta. Mutta siinä on siis idea siinä, että tämä pitää koko ajan, vaikka tätä kääntäisi mihinkä suuntaan, nyt on kamera samassa asennossa. Noi pikkuötökät tulee kyllä naamalle, en kestä. Et sillä saa niinkö tehtyä tasasta kuvaa. Ja sitten näistä napeista pystyy ohjailemaan sitä kameraa myöskin. Tämä on vähän vaikeaa nyt yhdellä kädellä. Se on toiminnassa. Toivotaan, että huomenna tulisi postissa se objektiivi tähän se parempi, niin saisi sitten testailla sitä vielä vähän sen kanssa. Mutta kello on nyt 8:30. Saatiin kaikki kasteltua Jussin kanssa. On kyllä kätevä, että tuolta saa omasta kaivosta letkulla kasteltua kans osan. Ja sitten joutuu osan vain kantaan kastelukannulla. Niin menee näppärästi, kun tolleen yhdessä kastelee. Mutta mä luulen, että mä lopettelen nyt tämän videon tähän. Ja katsotaan sitten, missä vaiheessa ehdin kuvailemaan uutta videoa. Huomenna pitäisi käydä vähän kaupoilla. Ja jos tulisi toi objektiivipaketti, niin voisi käydä sen hakemassa sitten samalla. Niin katsotaan, kuvailenko huomenna vai sitten joku toinen päivä. Mutta kiitos, kun katsoit taas tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Laita peukkuja, jos tykkäsit. Ja muista myöskin tilata mun kanava. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!